Hei ja tervetuloa katsomaan uutta videotani. Tässä videossa kerron omasta sairaudestani aina näihin päiviin asti. Sairauteni ensimerkit tulivat 90-luvun lopussa murrosiässä, jolloin hemoglobiinini alkoi heitellä. Sitä tutkittiin anemiana, mutta sitten lääkärit huomasivat verikokeissa, että munuaisarvoni krea oli hieman koholla, jolloin he tekivät lähetteen sisätautien poliklinikalle. Sinne menin tietämättäni, miksi menin sinne, mitä se tarkoitti, eikä lääkäri selittänyt asiaa juurikaan. Hän otti uudet verikokeet ja laittoi seurannan 3 kuukauden päähän. Seuraava aika venyi yli 1,5 vuoteen, sillä oli ruuhka-aika ja kesälomat. Sen jälkeen kävin noin 3 kuukauden välein seurannassa, mutta en koskaan oikein saanut selvyyttä, mikä minua vaivasi. Yritin kysyä lääkäriltä, mutta hän sanoi, ettei se ole mitään vakavaa. Hän pyysi vain seurata krea-arvoa. Se nousi hiljalleen muutamia kymmeniä yksikköjä seurantojen välissä. Kerran lääkäri otti munuaisesteni koepalan, mistä selvisi, että munuaistaudin aiheuttajaksi oli ehdolla 4 eri diagnoosia, mutta vahvimpana epäilynä oli munuaiskerästulehduksesta johtuva munuaisten vajaatoiminta. Munuaiskerästulehdus on saattanut olla oireeton esimerkiksi flunssan jälkitauti lapsena, jolloin se on vahingoittanut munuaiskeräksiä, eivätkä ne ole enää toipuneet ennalleen. Noin 10 vuoden ajan kävin sisätautien poliklinikalla, jonka jälkeen lääkärini sanoi kysyessäni, että lapsia kannattaa tehdä nyt, kun arvot ovat vielä alhaalla. Tapasin samana keväänä nykyisen aviomieheni ja muutaman kuukauden päästä odotin esikoistamme. Toisessa sairaanhoitopiirissä mennessäni vastaanotolle lääkäri oli kauhuissaan siitä, että minä olin raskaana. He eivät olisi arvoillanne enää antaneet tehdä lapsia, mutta halusimme pitää lapsen, vaikka meille sanottiin vakavia riskejä, joita raskaus saattaa tuoda mukanaan. Lapsi voi syntyä pienenä keskosena tai voi syntyä niin pienenä, että ei edes selviä. Minun munuaiseni voivat tuhoutua ja joudun dialyysiin, sekä äidin syntymäpaino 1,30 kiloa vaikuttaa lapsen syntymäpainoon. Kävimme syyskuun ja joulukuun välillä 2 viikon välein ultrassa ja munuaispolilla, mutta sitten joulun jälkeen ylilääkäri sanoi, että vaikeudet alkavat ja sitten ultria tihennettiin niin, että joka perjantai kävimme ultrassa katsomassa, mitä kuuluu. Onneksi kaikki meni hyvin ja 36+5 ultrassa, niin lääkäri sanoi, että nyt on aika käynnistää synnytys, ja mikäli se ei tapahdu alateitse, niin sitten joudutaan sektioon. Mutta 37+1 lapsi syntyi illalla terveenä, hyvävointisena, pisteillä 9. Ja minun munuaiseni pysyivät
suurin piirtein samassa kunnossa. Synnytyksestä on nyt 5,5 vuotta. Olen ollut vuosia 9 kuukautta dialyysissä, jota teen vatsaan asetettavan sokerinesteen avulla päivittäin kotona. Olen ollut vuosia 8 kuukautta elinsiirtolistalla odottaen puhelua, milloin on lähtö Helsinkiin, jossa saan uuden munuaisen ja pääsen pois dialyysistä. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukku ja tilaa kanava. Nähdään jälleen ensi videossa. Hei hei!